Mikä parasiitti? Parasiitti on semmonen eliö, kun tulee tuota, syö jotain semmoista ruokaa. Sitten pitää tuota niitä ulosteita, niin kurkkia ja muuta. Hei! Seuraava kappale on semmonen, että mennään naimisiin. Joo, tahdon. Seuraavaksi mennään, me pojat mennään nyt naimisiin. Ai jää, eikö mua huomata sinne ollenkaan? Me mennään ihan poikien kesken nyt. Eikö se ole nykyään jo luvallista? Yksinkertaisesti, niin se